varmaan tää mikä autoblogi on. No on nää autoblogi. Toi kukkis vaan sanoi äsken, että hei te autoblogi, kun olet lähes hakemaan. Käyn hakemaan tossa postista Xbox 360 ohjaimen, se on se langattoma, että saa tietokoneen pelattua ja silleen. Meni se oma rikki, niin tää on myös hakee, kukkis vaan sanoi, että tee autoblogia silleen. Tehän täällä voi mitään, kun ei tää näe mitään oikein. Ja silleen, että jos mulla tuli muuten Englannissakin muutamia pelejä, toivottavasti toi muussa aina hirveen kaval huuda. Toivottavasti ei, skootteri soi niin perkeleesti ja silleen. Ja vittu tässä kohtaa aika pitun eeppiset, että nää katuvalot, kattokaa nyt. Vittu näistä on mitään hyötyä saada. Vittu mitä paskaa saada. En tiedä kuka vittuna on keksinyt, tehnyt tällaiset vittu paskat tähän näin. No mitään järkeä, sit tää tulee autoi vastaan silleen. Sillä lailla, kattokaa mulla on ihan pimeä mittaristo. Ei toimi mittarivalot, kattokaa vaikka, ei toimi. Vaikka napittaa, jos tuolla lankka huutaa niin perhana asti jo. Silleen. Ja miten nää tekee mun naamastakaan yhtään mitään, mutta I don't care. Vitu välillä blogi, et mitään asiaa oikeestaan. Käy vaan hakee ne ohjaimet tai ohjain ja pelit. Tuosta postista, eli R-kioskilta, R-kioskilta, jos R-ää, niin sieltä käy hakee ne mukaan ne pelit käy hakee silleen niin, ne käy hakee ne silleen hienosti. Nyt laitetaan Mikko päälle, vilkkuu, vilkkuu ja vilkkuu ja vittu, saatana. Kaasu pohjassa, no ei nyt jaksa. Tää kamera voi sit vähän heilua, kun mä kääntelen rattiin kahdella kädellä. Tää vilkka ei palaudu itsestään, niin sekin joutuu ainakin sammuttaa, mutta se nyt kuuluu asiaan. Nyt ollaan ihan kohta ollaan Astolan keskustassa. Ihan niinku Keskin-Astolassa. Astolan keskusta tulee nyt, tuo näkyy ässä. En tiedä näettekö se siihen kameraan, se on melkein ihan penkassa saatu. Siellä näkyy ässä. Tää näkyy kaikki fucking kaupat ja tällaset. Musa vois sammuttaa sitten tänne kartaan tälle hienosti. Läikkäpous, onks täällä sparkkipaikka, onks tossa? Oha siihen. Tässä näin, siellä on R-kioski ja muut shitit. Eli sieltä käy oikein pelikään, en tiedä jatkanko enää videoita tai mitään, mut joo. No niin, nyt käytiin hakeen ne spellaadet tuolta posti, ne on tuolla lattialla, ei varmaan näy ollenkaan, mutta tää on ne kaksi laatikkoa oikeastaan. Kattokaa neste. Neste 1669 on 95 näköjään. Mutta tähän auto ei 95 käytetä, koska se on täyttä paskaa vittu, sellaista vittu viinaa vittu sillä mihkään pääsee. Eli 98 tässä autossa, mutta joo. Eiköhän tää City-vlogi, autovlogi ollut tässä. Ja silleen, että yeah. En tiedä näettekö yhtä mun naamaa, mut eihän se mua haittaa. Et kunhan äänen kuulette ja silleen, mut joo, ei tässä ole mitään järkeä, mut vittu mitä paskaa. Hohoho, en lopettanutkaan vielä, hihihi. Käyn hakee saman siskon tuolta partiosta, mut hei. Tässä on laatikot, toivottavasti ne näkyy jotenkin. Tää on tämmönen Jimsiltä tullut sitti. Heitä se takapenkille. Vaikka sinne penkille, ihan penkille. Sitten tässä näin on Fragile Binary Zone. Ei oikein näe tosta mitään, mut joo. Siellä on niinku C6 nepapelejä tuli. Tänne nyt lattialle molemmat, ettei vaan mennä silleen. Joo, yeah, what the fuck. Is there a yö or what the fuck? What the fuck is going on in here? I don't know. Hei, mäpä testaan miten tää yökuva. Mitä vittua, onko yhtään parempi yökuvaus? Yökuvaus? En tiedä, onko yhtään parempi laatuna.
ei ainakaan mun silmiin näytä yhtään paremmat tässä kameran ruudulta, mutta se näkee tietokoneella. Eli tää on yökuvaustila. Kyllä tämä vähän parempi on tälleen vähässä valossa, mutta silleen joo. Tässäkin näkyy tää fucking Wagner. Silleen, joo. Eiköhän tää video ollut tässä, ei tässä mitään järkeä, mutta joo. Se olisi niin niinku moro. Tähän ensi kerran jossain muun videon parissa. Ja niin. Niin varmaan. Kukkis on vitun gay. Ja ketku. No nyt tsekataan äkkiä mitä täällä on. Ei täällä on. Tää Jimsin paketissa on Xbox 360 controller langat on. Ja sit tää on niinku PC:ssä toimintaa tää vastaanotinkin. Et oh jee. Yeah. Voi päätä PC-pelejä langattomaan kontrollerilla. Kontrollerilla näin ja silleen. Sit katsotaan tää mikä tuli Englannista. Eli tää on Commodore 64 pelejä tavaraa ja semmoista. No ihan uusia pelejä mitä tää on sit. Katsotaan sekä tää C64 Demo Sampler 3. Tää on tällainen DVD, missä on eräsi C64 demo. Näyttää tässä kolme muistaakseni. Joo, kakkonen. Niin. Ja sitten tässä on tietty ykkönen. Tää on aika jees. C64 demoja DVDlle. Nice. Sitten pelejä. Knight and Grail. Ihan niinku New Sealed Sippi. Uusi peli. Tää on vissiin minähän vuonna julkaistu. 2009. Ei kovin vanha peli. Sitten katsotaan Creatures 2. Tää on joku Psytronicsin uudelleen julkaisema, kun nää on Psytronicin julkaisemia pelejä. Et nää on uudelleen julkaisu ja tämmösiä. Se on sellainen firma, mikä julkaisee näitä nykyaikaisia seikusia pelejä, mitä nykyään on tehty. Ja sitten tässä on Creatures 1. No oli niinku levykepeleistä, on kasettipelejä jonkun verran. Suotan. Nyt se mitä kaikki. Mä nyt muistan että kaikki täällä on kaikkia jännää uusia pelejä. Thousand Kung Fu Maniacs. Escape from Art. Ja Get'em DX. Tää on täältä puolelta tää Get'em DX. Muistaakseni. Mä nyt muista miltä puolelta mutta. Ihan niinku 2000-luvulta. Sitten The Wild Bunch. Tää on ku länkkäripelityyli. The Last Amazon Trilogy. Vähän niinku Indiana Jones matkittu tämmönen. Se ku Psycho Joni. Yeah. Onks tää muut? Nope, ei oo muuta. Joten eiköhän tässä ollut tämä video, että minä olen Jarskimo ja kiitos, että katsotte ja se olisi niin kuin moro!